Tänne näkyvillä. No niin. Let's go, chatti, let's go. No niin, siitä lähtee ensimmäiskin. Battle Pass upgradeet. Joo, Freya Chat level 1. Ocean. Okei, tää on joku perus naiskini, jolla on joku... No näyttää housut, jotka on niinku vyönä, niinku sidottu vyöksi, ja sitten kädessä on joku pieni patukka. Ja toi näyttää kesoa toi saakeli juttu. Ja sitten on joku musta mies. Musta mies, feidi. Okei. Okay. No niin, ruvetaan katsomaan. Eli ihan aluskin nämä level 1 tai tier 1 skinit on vähän meh. Mä en oikein näistä ihan hirveästi innostu. En nyt rumiakaan ole, mutta en mä ihan hirveästi näistä välitäkään. Tier 2. Joku saakeli Spider-Man liike. Tier 3. Kalaglideri. Tää on hieno. Mä tykkään tästä. Sopii kyllä todella hyvin seasoniin. Sitten on 100 V-pukkia. Tier 4. Tier 5. Äärimmäisen ruma sateenvarjo. En tiedä mistä pellistä tää on saakeli taottu. Tier 6 backflingi näyttää ihan hirvittävältä tuommoilta sekamelskalta. Siinä on saakeli puukkoa ja juotavaa ja lapio ja saakeli joku patukka ja en minä tiedä, vähän sekava. Tier 7 tää helkutin frappi on aika shitti. En mä tiedä, mä en ainakaan tätä tuu käyttämään. Otas musiikit päälle. Tsekkaas saatanan kanavaa. No niin. Eli tää musiikki. Nyt on menevä. Tier 9 joku hemmetin kuva, ei kiinnosta erkkiäkään. Sitten on tupla patukat. Nää näyttää niinku joltain grillilastoilta, jotka on sulanut olemattomaksi köntiksi. Se näyttää sulle kesoa ja niissä on kiinni koiran paskaa. En niinku tykkää legit yhtään. Miksi tässä on näitä ruskeita ruostepilkkuja? Mitä se tuo tähän? Sitä voi muokata sitä umbrellaa. Voi vai. No sitä voi muokata ihan sama. Sitten joku kuva. Tier 12 V-pukkeja. Tier 14. Joku riippuliidin. Mikä tää niinku on? Build Aprella. Jaa, niin nää on vaan näitä eri muotoja tälle sateenvarjolle. Okei, no katsotaan näitä hetki. Kaikki ne on yhtä rumia. No, en tiedä. Tier 18, frappi. Tää on hieno, tää on todella hieno, tykkään. Tommonen meriteema, siinä on tommonen, tykkään suuresti. Tier 19 V-puke, tier 20 joku merimies. Herra jumala, tää näyttää ihan hirveeltä. Ihan järkyttävää jöötiä. En tykkää yhtään, siis ihan jees, mutta tää eka muoto näyttää, että tää voisi olla joku unelmien poikamies, joku partaveikko jostain Pohjois-Somaliasta, en tiedä. Nyt on hyvä. Se oli... Tää oli tää... Tier 21. Joo, siis ketä nää kiinnostaa nää kuvat? Mä ymmärrän. Joo, sitten vesitankki. Toi kiinnostaa mua millään tavalla, koska mulla on jo vesitankki backblingi tosta sukeltajaskinistä. Tier 24. Tämmötteet, kontrailit, ihan jees.
Sitten lisää V-pukeja. Tier 27. Tier 27. Joku helkutin lepatin. En tiedä. No en tiedä. Ihan jees. Ihan jees. Ei tää nyt mitenkään mua erikoisesti innosta tai kiihota. Joo, no, tommonen patukka. Tier 30 hakut. Nyt näyttää vähän paremmalta. Ihan jees. Ihan jees hakut. Nyt on hieno. Nyt on hieno. Täytyy myöntää. Ensimmäinen hieno skini, kun Battle Passissa tähän mennessä. Tykkään suuresti. V-pukkeja, tier 33. Ehkä surkein emote ikinä. Sitten tulee taas näitä shift upgradeja tähän sun sateenvarjoon. Nää on silti aivan kammottavaa koiran paskaa mun mielestä. Mä en tuu tätä käyttämään legit luultavasti. Pystyy rakentamaan sen umbrellan siinä alkutyössä, missä niitä tehtäviäkin. Okei, no pitää mennä katsomaan se osa. Tier 36. Glideri. Ihan hieno. Ihan hieno glideri. Ihan omalaatuinen. Sitten on voiveitset. Saa tier 38. Saa vähän testomat voiveitset. Ihan jees. Tier 40. Joku saakelin autonkorjaaja muidu, joka on ihan täynnä tatuointeja. Vai onks tää joku hitsaja ole? Niin, no, tää on joku autonkorjaajallekin tuolla hitsausmaski päässä. Nyt sä laittaa sukan päähän. Ihan hieno, ihan hieno. Ihan jees, ihan jees. Mikkis on kännissä? No eikä oo. Mikkis on ihan selvinpäin. Tier 42, backblingi, rautanen pöllö. Ei lisättävää. Tier 43, lemuviivat. Lemuviivat sopii hyvin Battle Passiin taas. 45 wrappi. Näyttää joltain saakeli 3-vuotiaan tekeleeltä. Tier 46, noi hakut. Nyt on hieno. Nyt on hieno. Tän ympärillä voi rakentaa sitä auton koreaskiniä. Mä tykkään näistä. Tier 46. Tykkään suuresti. Lisää V-pukkeja, sitten musiikkia. Tää kuulostaa Turmion kätilöiden tunnarilta. Kuunnelkaa Turmion kätilöt teurastaa, tää kuulostaa siltä. Teurastaa ja teurastettaa vaan, joo. 49, glideri. Tää on hieno, tää on muuten tosi hieno. Mä tykkään paljon. Tossa on tommonen korjaustikku ja sitten sitä kantaa tommonen rautanen pöllö. Tykkään suuresti, tosi hieno, tuun käyttämään. Sitten saa tommotteen koronamaskin tälle mustalle miehelle, niin kuin who the fuck cares? I don't give a shit. Tipsteri lahjoitti 5 euroa peliä. Kiitos todella paljon Tipsteri 5 eurosta. Peliä tulee Battle Passiin reagoinnin jälkeen. Kiitos paljon 5 eurosta Tipsteri jälleen. Joo, sitten tuli Tippitap Tier 54. En tiedä. En tiedä kuka tommoista tätä käyttää. Lisää jotain muotokuvia. Tier 60. Mikä helvetti tämä on? Herran jumala, tää on rumin skini mitä on koskaan tehty. Mikä helvetti tää on? Robotti, jota ohjaa kissa, joka ajaa yksipyöräisellä moottoripyörällä. Ja sitten tuota tupruttaa tämän robotin takapuolesta jotain tuhruja. Ihan järkyttävää paskaa, herran jumala. Tier 61, Fissyflier. Tää kakkosmuoto on vähän hienompi. Ei lisättävää. Tier 63, Infinite Bloom, backblingi. Joo. Siis tää kuvastaa kyllä hyvin tätä Battle Passia. Tämmönen vihreä, semmonen roskisten vihreä tai jonkun homehtuneen ruuan vihreä tämmönen frappi, jossa on kuolleen kalan kuva. Se on tosi hyvin sopii tähän Battle Passiin.
kantaa kyllä hyvin kortensa kekoa. Joo. Jotkut valokontraidit, en tiedä. Tier 67, nyt on hyvä. Nyt on hyvä. Tier 67, ensimmäinen hyvä emote, joko Battle Passista. Sitten tier 70, tier 70, nyt on hienot. Nyt, oi vitsi on hienot, herra jumala, varmaan, nyt on varmaan hienoin osa tätä koko Battle Passia tähän mennessä. Ihan saakelin siistit nuo ekat muodot. Tier 60, ei tier 70, anteeksi, tier 70 hakut. Aivan saakelin hienoja, tykkään suuresti. Saa siis skinikilpailuun saa paljon uutta puhtia noilla. Sitten tier 71, frappi, todella hieno, tykkään. Kun CSS on se ihan saakelin kallis, se AVP-skini, se, mä en tiedä mikä sen nimi on, se on se oranssivalkoinen. Niin mulla tulee tästä mieleen se, mä en muista sen nimeä, tosi hieno, tykkään paljon, mä en ymmärrä ota vihreitä osaa tossa, muuten hieno. Tier 73, glideri, suoraan kaatopaikalta. Tier 77, backblingi, mini moon. Tuo on niin kuin iso rautanen pallo sun selässä. Kuka helvetti tätä tulee käyttämään? Tier 80, Siona. Asimov, niin Asimov on CS:kin. Mä en oikein tiedä, ehkä jos on naispelaaja, niin tykkää tässä on pinkkiä näin. Tää on hieno, tää vitosmuoto, tää on hieno. Mutta en mä silti tästä ihan hirveesti tykkää, ihan tommonen jees. Mä en oikein tiedä, onks tää niinku avaruusaluksen ohjaaja vai onks tää sukeltaja vai mikä tää on, en tiedä. Tier 82. Jotkut saakeliin, jotkut laserpatukat. En ihan hirveesti, välitä. Joo, tier 84. Siis onks tää Battle Pass oikeesti tarkoitettu 8-vuotiaille? Joku helvetin lastenlaulu siellä soi ja sitten tää tanssii jotain saakeli, en tiedä mitä tanssii planeettojen ympärille. Ei kiinnosta paskan vertaa. Tier 87, äärimmäisen ruma kontraili. Tai siis, no joo, en mä tiedä. Ehkä se on vaan jotain tosta nouskin, niin se ei sovi sille. En tiedä, on tossa potentiaali joidenkin skineille. Tommonen riepu. Riepu, hienoa työtä Epic Games. 90, Comet Crasher. Okei, sä oot liekehtivän kuukiven saakeli glideriksi. Ihan jees. Tier 91. Me saatiin aikaisemmin voiveitsi, niin nyt me saadaan sitten joku saakeliin. Mikä tää vois olla? Joku lihaveitsi. En tiedä. En ihan hirveesti innostu. Näyttää jotain keskiaikaisilta patukoilta suoraan sanottuna. Tier 92, Sigil Red. Ihan tyylikäs. Jos tässä saisi enemmän punaista ja vaikka valkoinen pohja tai jotain kokonaan musta. Mä en ymmärrä, miksi tässä on tämmönen väritön alue tässä näin. Mä en oikein välitä siitä. Tää sopii mulle, kun mä oon niin suolainen. Tier 94, tämmönen stormi juttu. Sopii hyvin Mikkikselle. Mikä tää on? Aha, 95 saatte vaihdettua värin tälle teidän rautaselle lentoliidokille. No on hirveesti panostanut tähän saakeliin glideriin, vaikka tähän hirvittävä. Tier 96. Joku saakeliin samurai glideri, en tiedä. Ihan täynnä jotain Ihan hieno. Ei tän rumaa, en mä voi tää dissata. Ihan hieno. Varsinkin tää kultainen versio on hieno, täytyy myöntää. Tier 96, todella hieno glideri. Tier 98, backblingi. Joo, en tiedä. Vähän mitään sanomaton. Tier 100. Oi. Nice. Eli tää on joku tämmönen keskiaikainen ritariteema. Mä en ymmärrä, miten se liittyy tähän ranta- ja meriteemaan. Mutta nyt on ihan hieno. Eli tier 100 ensimmäinen skini. Ihan...
Siis näistä saa rakennettua oikeilla backpingeillä ja hakuilla tosi hienoja skinejä. Mulla on ainakin tähän pari backpingia hakkua, mitä mä haluan ehdottomasti kokeilla. Tän skinin takia mä haluan farmata ton tier 100 Battle Passin. Ja sitten toinen tier 100 skini, eli tää on se musta äijä, mistä puhuttiin aikaisemmin, nyt tällä on maski päässä. Ja... En mä tiedä. Jos te tykkäätte pukeutua jonkin pitkiin nahkaviittoihin ja, tai jonkin nahkatakkeihin ja teistä tulee jotain lemuviivoja, niin hienoa, mutta mä en kyllä niinku innostu millään tasolla. Mutta tästä tykkään. Tämän takia mä aion farmata tier 100. Tämän skinin takia tykkään suuresti. Joo, siinä oli se Battle Pass. Muistakaa ostaa se koodilla pallo2, niin tuette meikäläistä. Toivottavasti tykkäätte Battle Passista. Onhan tää nyt verrattuna ensimmäisiin Battle Passiin ehkä vähän tylsä, mutta on tässä potentiaalia. On tässä potentiaalia. Pari hienoa hakkua, yksi hieno emote, pari hienoa skiniä. Ihan hienoa. Tästä mä tykkään. Tää on mun lemppari osa koko Battle Passia, tämä näin. Mutta hei, mennäs vaan tää sooloa.